Morjesta! Te tiedätte, että mä oon ollut jo 10-vuotiaana erittäin innokas vlogkaaja, mutta nämä pikku Miisan videotuotokset ei ole vielä kunnolla nähnyt päivän valoa, joten tänään on tullut se aika. Tänään me paljastetaan kaikki noloudet koko maailmalle. Tänään reagoidaan pikku Miisan videoihin. Ja se täytyy sanoa, että mulla ei ole mitään hajua, mitä täältä on tulossa. Mä en ole nähnyt tätä videoa sen jälkeen, kun tää on kuvattu joku 11 vuotta sitten. Joten täytyy sanoa, että pikkusen pelottaa. Täältä voi tulla ihan mitä tahansa. Katsotaan. No niin, show time. Hienot verkkarit. Hyvää päivää. Minä olen Taikuri Monzon Miisa. Näytän teille tänään upea. Kortti. Wow. Te täytyy olla vain tarkkana, että muistaa sen oman kortin, minkä sitten teille näy. Okay. Mutta nyt ensiksi sekoitetaan kortti. Selvä. Hieno tipupaita. Mulla ei ole mitään hajoa, mitä täältä on tulossa. No, nyt on kortit sekoitettu. Ja tulenkin tänne lähimmä sitten näyttämään tämän. Elikkä, tässä on korttipakka. Sano sitten kamera. Stop, kun sanot. Tää menee jännäksi. Tänne minäkin sen sanoa. Stop. Vaikka nyt. Stop. Hei. Ja pidä tämä kortti mielessä. Okei, se on ruutu kolmonen. Onko mielessä? On. Ruutu kolmonen. Hyvä. Näin. Noni. Sitten pakka täytyy vain sekoittaa. Ja jotta ette uskosi, että minä mukaan sekoituksen aikana katsoisin sinun kortin, niin sekoitan pakan silmät. Hyvä. Toi huivi on niinku jotain, siis niinku aito burberry. Silmät ovat kiinni kuin mitkäkin. Kuin mitkäkin. Ja lähtee. Ooo, aika hieno. No. Kyllä. Ja nyt laitan pöydälle kortteja. Joo. Ja kohta saatte sitten valita kortteja. Ajattelet sitä korttia niin paljon kuin jaksat. Ei mitään muuta. Sitä yhtä korttia, minkä alussa näitte. Okei? Okay. Ajattele tiukasti. Ajatelkaa tekin tätä korttia. Ruutu kolmonen. En olekaan koskaan ennen kameran ajatuksia lukenut. Boom. Jahas. Laitan kortteja pöydälle. Eli vaihtoehtoja, mikä se sinun korttisi voisi olla. Ahaa. Impressive. Kameran ajatuksia on vaikeampi lukea, joten vaihtoehtoja tulee paljon. Aha. Mä en kestä. Siis mä oon ollut niin ärsyttävä lapsi. Ja te ootte sanonut, että mulla on edelleen tommonen ääni ja että mä oon edelleen tommonen, joten thanks. Ei mulla oikeesti voi olla tommonen ääni enää. Onko? Tämä on todella vaikea. Mieti vielä tiukemmin sitä. Ruutu kolmen. Sinun täytyisi näyttää täältä kaksi korttia. No, vaikka. Mutta kun tuo. Sinun täytyy nyt kuvata, etkä voi näyttää, joten minä näytän ne. Ja jotta ette luulisi, että minä muka päättäisin, että tiedän muka jossain, missä se yksi kortti on, niin teen sen silmät kiinni. Eli tämä on ensimmäinen kortti. Tässä haisee fluffi. Tämä on toinen kortti. Nonni. Otamme ne siis pois. Täällä on tämän verran 8 korttia vielä. Mm-hmm. Uudelleen. Nämä ovat toiset 2 korttia. Nämä. Taas. Täällä on enää 4 korttia. Ja jos se on se sinun korttisi. Aha. Jos oikeasti, jos tänne niin, puolittuu, niin... Katsotaanpas, mitä se koituskone taas sanoo. Mitä se sanoo? Nämä 2 korttia. Jännittää. Jäävät pöytään. Kyllä on salaperäinen nainen tuolla. Nämä lähtevät pois. Nyt arvontakone valitsee kumpi. Etten, tenten, teelika, menten, hissun, kissun, vaapula, vissun, eelin, keelin, klöp. Viivla, vaapula, vot. Eskon, saun, piun, paun. Nyt mä lähden tästä pelistä pois. Puh, pa, pelistä pois.
Tämä kortti lähti pois. No niin, nyt jännittää. Ja. Onko se ruutu kolmonen? Haluatteko nähdä sen? Haluan! Oliko se sinun korttisi? Tämä. Kyllä! Ai, nois! Kyllä! Hieno loppuposelma. Minä täällä taas. Misa mun jurobariga kurta. Tänään. Oho, toinen jakso. Upeamman, mahtavamman, paremman korttitempel kuin se edellinen. Mä en kestä. Otetaanpas tämä. Se on oikeesti. Pöytä. Jälleen kerran lähemmäs. Ja nyt. Otan tämän taikahuivini. Laitetaan se kaksin kerran, etten varmasti... Taikaburberry. Näe mitään. Laitamme kaksin kerran tämän huivin. Eli sidotaan silmäni. Mm-hmm. Tiukka solmu, etten näe mistään väleistä, enkä reunoista, enkä mistään mitään. Näin. Mm-hmm. Se on nyt selvä. Eikä? Nyt, missä ne kortit ovat? Nyt. Vitsinaisia. Oikeesti siis, jos joku on vihannut mua 10-vuotiaana, niin ymmärrän hyvin. I feel you. Mä oon niin ärsyttävä. Jeikös tänne vielä? Siis tommonen kaikki tietävä pikkuneiti. Niistä menee huonosti, mutta mitään väliä. Katsot, aina ei voi onnistua. Koskaan ei voi olla täydessä. Se pääsee elämään otta. Nyt voi. Since 10 years old. Noin. Nyt ei korttia jää. Puhdas pöytä vai mitä? Kyllä. No niin. Nyt on pakat sekoitettu. Ja nyt te tiedätte, että minä en ole voinut katsoa mitään kortteja. Mm-hmm. Tässä on pakka. Ja niin kuin näette, kaikki kortit ovat ihan oikein päin. Ei ole mitään fuskauksia, eihän? Ei. Ja nyt minulla on maagiset sormet. Otan pakasta kortin. Näytän teille kuvapuolen, mutta itse tietenkin katson tätä takapuolta. Ja kun tunnustelen sitä takapuolelta, saatan ehkä tunnistaa kortin. Otan pakan pöydälle. Otan sieltä ensimmäisen kortin. Ja pidän silmät kiinni, jotta vain te näette kortin. Onko kortti selvillä? On. Niin. Numero on 5. Ei. Tämä kyllä voi olla 8:kin. On se kyllä 5. Ja maa on ruutu. Siis nää näyttelijät ruutu taidon. Vitonen. Ei, kyllä tämä on nyt jotain muuta. Tämä on pata viitonen. Eikä. Onko kortti pata viitonen? On. How did you do it? Kyllä. Ei kestä. Pikku Miisan videot riittää tältä päivältä, mutta kommentoikaa ihmeessä alas, jos teitä kiinnostaa nähdä Pikku Miisan videoihin reagointia lisää. Toivottavasti ette järkyttynyt liikaa. Kommentoikaa alas, onko mulla edelleen tommonen ääni kuin mulla oli silloin. Ja joo, kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte ja me nähdään ensi viikolla. Moi moi!